Oho! Katokko se iski on liekki. Ei ihme, että se poltti vähän sormia. Näkyykö se siinä? Tää on ihan full sen. No ihan pikkuinen. Sehän tulee tonne 0,5 metrin liekki tuosta. No kun mä arvelin ensin, että taas semmonen niinku napskops sinne tänne. Mutta sitten tässä huomaa, kun tätä tekee, että tulee se karu totuus, että ei se oo ihan semmonen. Nyt te varmaan alatte ymmärtää, että miksi näitä tällä hetkellä ei tee kukaan muu. Tämmösiä ekoja. Siis on ihme, jos joku osaa tehdä sama tästä videosta. Terve. Terve. Tilanne on heti sos. No mitä? Missä on meidän emulaattori? Eikö sulla ole se just kädessä? Se just tuolla. No niin. Tosiaan, tää on joillekin tuttu kampi, tämmönen Juluje emulaattori. Tää toimii periaatteessa niinku virtalukon korvikkeena. Elikkä meillä on aika lailla toimiva ratkaisu tähän 400 EQ ajoeston poistoon, mutta se edelleen vaatii tämmösen emulaattorin, mikä mukailee sitä virtalukon lähettämää kanvailla viestiä. Elikkä tuo joutaan tinaalleen tonne sisälle. Semmonen e-promi-fiili, mikä löytyy tuolta, se pitää sisällä ne ajoeston tiedot. Niin meidän pitää sinne vaihtaa NS-ML-malliin muisti. Tai tiedosto. Se on vakiona tämä EQ on S-stä peräisin. Ja S vaatii kanväylää pitkin myös tavallaan niinku sen starttitiedon. Ja ML-EQssa niin se tulee yhteen näistä pinneistä. Mä en nyt muista mikä se tarkalleen oli, mutta jompaan kumpaan liittymään, niin tulee 12 volttia. Niin muutetaan sille tällille se. Ja sitten syötetään lopuksi vielä meidän oma ohjelma sinne sisään, missä on vähän räpeilletty juttuja. Niin siellä vakiona semmonen, että se ei aina starttilupaa, jos on tämä parkki tavallaan. Okei. Tai ei oo parkki päällä, eli on joku vaihe päällä. Niin se odottaa sitä parkkitietoa, niin me on sitten muutettu vähän tuota EQ:n koodia, niin se hyppää sen vaiheen yli kokonaan. Mutta nykästään purkki auki ja katsotaan mitä sieltä sisältä löytyy. Meinaan pikkunen kylää näitä komponentteja. Tuliko selvittynyt mikä on tän videon aihe? Joo, se skipattiin ihan täysin. Mutta tosiaan laitetaan ML-moottori käyntiin tuossa lattialla. Tai ainakin tarkoitus olisi semmonen. Okei. Elikkä meillä tosiaan löytyy nyt pikaisesti kyhätty johtosarja. Hyvinkin simppeli. Meidän verkkosivulta löytyy nykyään, muistaakseni... Tuo? Tätä ei löydy. Ei myyä tätä vielä. Tätä voi joku ostaa, että jos haluaa. Mutta löytyy tuo sähkökaaviot. Elikkä tämäkin on niiden mukaan tehty. Joo. Siinä on tosiaan tuossa on virtatöpselit ja ne menee tuohon ja sitten tuosta tulee vaan periaatteessa OPD-piuhat. Siis on ihan toimiva peli, vaikka ulkonäkö ei Ulkonäkö ehkä. voi hämätä, joo. Joo, niin siinä on tosiaan... No hei. Hei, täällä oli joku kaarvertikaali. Kyllä. Ota, mä laitan se... Noin. Tai ehkä joo. No niin, tosiaan tämmönen palvelu kuin Car Vertical, niin sillä saat haettua auton historiatiedot. Kyllä. Näkyy vahingot, kilometrilukema, josta on räpeilletty, kaikki tämmöset kolaritiedot ja ynnä muut. Koodia Black Smoke, niin saat 10 pinnaa alennusta ja mitä useamman haluaa ostaa, niin sitä halvemmaksi tulee. Mikä auto meillä on siellä? Meillä on Mazda. Otatko nyt, se oli CX-5. Onko Mazda sulle tuttu? Ei, mä en välitä niin hirveän. Täällä on kuule pikkusen vahinkoa sattunut, se on aika pahasti. Siitä on lähtenyt eturataskin irti, koko eturipuustus. Airbagi on poksahtanut ja... on rajun näköinen. Joo, tämä on kyllä aika kolaripeli. Siellä on vähän oijattu runkopalakkiin. Jos tämä siis on otettu ylipäätään ajoon, mutta kyllä tää varmaan on. Onko nykyisiä kuvia? Eikö mitä tässä oikein tapahtuu? Mittarilukema 1 kilometri. Tää on varmaan oli raju 1 kilometri. Joku on ajanut liikkeen pihaan varmaan jonkun kolarin. Se on Joo, tämä on varmaan jossakin liikkeen pihalla rutaattu. Siellä on joku roska-auto pakittanut kylkeen.
Tuommoista selviää Verticalilla. Käytä koodia Black Smokeen. Kiitos. Saat tosiaan sen alennuksen. Kiitos. Hyvä. Kanneväyläpiuhat. Sitten on nuo yhteenkierrotut. Sitten on kaasupolkimelle menevät piuhat. Nuo lyödään sitten hyttiin, niin pitää vielä siellä jatkaa jonkun matkaa. Joo. Kaasupolkimelle. Sitten löytyy OPD-porttia. Se on meidän verkkokaupassa tämä tuote. Se on hyvinkin nätti kytkeä tämmöisiin swappiprojekteihin. Sitten tuossa on tuo maadatuspiste. Laitetaan sitten korissa vaan johonkin maihin. Sitten on päävirtarele. Sitä ohjaa tällä hetkellä tämmönen vipukytkin vaan. Kyllä. Tämä mukaan vähän niinku virtalukkua sitten autossa paikalla ollessa. Sitten tulee virrausyöttö. Siinä on jonkunlainen sulake. Pikkusen turvana, toki se on niin iso, että en tiedä kärvähtääkö se kumminkin tuo EQ ensin. Pienennetään vaikka 30. Tuo sitten vaan johonkin, mistä nyt ikinä saadaan autossa 12 volttia. Kyllä. Se on semmonen simppeli. Tuolta löytyy sitten vielä PWM-piuha, pulssipiuha tuolle flektiohjaukselle. Joo. Saa sekin kytkettyä. Loput töpselit, niin ne on moottorijohtosarjassa. Eli tuolta tulee suuttimien ja ohjaus ja sitten tuossa on kaikki antureita ja muuta. Kyllä. Tuliko vieläkään videoaihe selville? No vähän. Vähän ehkä. Joo. No, vielä sen verran, että tuo tosiaan oli puhe siitä, että syötetään se meidän oma ohjelma tuonne. Joo. Niin näytetään sekin tässä videolla, miten se tapahtuu. Mm. Se on kohtuu monimutkainen vaihe sekin. Tai siinä on monta vaihetta. Okei. Okay. Mutta sitä varten me tarvitaan tää OPD-portti. Saahan tuo staari kiinni tähän. Se tulee se ohjelma sillä laitettua sitten tuonne sisälle. Just niin. Mutta kansi auki. Hui. Siellä on komponenttia ja se jonkinlaista. Tuossa on itse prosessori, mikä suorittaa periaatteessa kaiken. Muut on sitten vaan oheiskomponenttia. Mä saan pään särkyä tästä. Joo, niin mäkin. Itse asiassa näiden tyyppivikaa, jos jollakin sattuu olemaan 400, niin näistä menee nämä kondensaattorit rikki ajan saatossa, niin sitten se alkaa herjaamaan vikakoodeja jännitteistä. Siitä tulee joku... Mistä syystä ne menee rikki? Jos mä oikein käsittelen, ne kuivuu ajan saatossa. Okay. Elikkä se on se syy. Niin mulla yksi EQ on kotona, mihin on vaihdettu nämä komponentit ja se on sillä saatu sitten kuntoon. Niin tuo lähinnä tiedoksi vaan, jos jollakin on semmoista vaivaa, niin noista johtuu. Sitten nuo ihan romuja kyllä muutenkin nuo EQt, että en mitenkään kehu niitä. Istunko mä sun paikalla? Joo, mutta työt on tehty tehtäväksi. Kato. Sulla on tärkeitä hommia. Voimme muuttaa, jos haluat. Kato, mä toin tänne nörttinurkkaan niin kempin komeilla hanskoilla niin Arduinoja vähän. Ruvetaan Meillä on niin paljon hommaa, että ei moni tiedä. kehittämään meidän EGS 52 sovellutusta. Okei. Okay. Ja sekin löytyy tosiaan täältä. En tiedä, kun tää näkyy nyt jossain. Ei varmasti oo. Siinä on tuo ensimmäinen protopiiri. Sillä tulee tapahtumaan kaikenlaista. Toivottavasti ei väärin kytkentöjä. Niin kuin vaihteiston puolella. Ota mä vaihdan. Joo. Mutta joo, tää on varmaan aika kohtuu sekaava setti. En tiedä miten meidän editoija saa tästä semmosen kronologisesti etenevän. Eikö mä laitan tää vaan suoraan YouTubeen? Laitatko editoimatta? Ei, joo, kyllä. Ai, no sitten kuulostaa pahalta. Tai ehkä pikkasen vois editoida. Mä luulen. Mutta mä en tiedä näytinkö mä vielä tätä, en varmaan. Ei. Tämmönen DigiProc ohjelmointilaite. Tää on niinku EEPROM-piirien ohjelmointi, niin tässä on tämmönen klipsuhomma. Pystyy lukemaan ja kirjoittamaan niinku ainakin osassa EQsta niin suoraan piirissä olevan tuo EEPROMin muistipiiri. Ei tarvii sitä tinata irti. Lasse on niissä ekspertin. Se on tinailu niitä niin monta, että Mä oon varmaan 150 tilannut. ja tämäkin on Lasselle tuttu, tämä Julia. Näitä käytettiin ennen EDC-15 senkin kanssa. Nykyään ei enää. Mutta tosiaan niin tällä lukastaa se piiri ja laitetaan sinne se ML:n-tiedosto sisään. Saa se vähän niinku swap-mallille. Mm-hmm. Alkaa olla semmonen selkeä kaava, mutta on se vielä kohtuu se kaava kumminkin. Ei mitään, seuraavaksi nykästään tuo piirilevy tuosta EQ-rungosta irti. Toisella puolella löytyy se EEPROM-piiri ja sinne tinaillaan myös tuo Julia.
Tää on kuule peli. Mä löysin tämän, mä syytin kaikkia muita, että se oli joku hukannut, mutta se oli mun takin taskussa. Musta tuntuu, että Danielin tuosta työnkuvasta on tullut hengenvaarallinen pikkuhiljaa. Ne puukot lentelee ja sitten on kaikki maailman palavia kolveja. Joo, mutta eikö tiedä, että kameramies ei ikinä kuole? Se on kuollut. Joo, se on. Aivan. Onko ikinä nähnyt elokuvan, missä kameramies kuolee? En, se on vaikka Tom Cruiselle sen lentokoneessa, niin Kyllä. missä se kuvaaja on? Joo. Aivan. Toinen on myös, että sähkömiehillä, että sähkö ei tapaa omia. Joo, niin. Mä oon saanut niin monet sähköiskut, että ei muista enää edes. Ja sitten se, jos tulee sydänkammio värinään, niin se toisella kerralla korjaantuu. Tahtaa nopeasti tällit vaan uusiksi. Ei, älkää ottako esimerkkiä, että jotkut nuoremmatkin kahtoo. Eikö se ole vaan sähkömiehille? Niin. Se on vaan Täällä on sähkömiehille. koulutettu. Oho. Mitään ei tapahtunut. Huomaa heti niin vanhoina hyvinä aikoina, että kahvitauotkin on kuvattu. Niin vähän tapahtuu hallilla. Eikä ole mikään vitsi. Siellähän tulisi varmasti juttuja, Joo, tulisi. jos ei muuta. Lähteekö se irti hyvällä vai? Voiko kukaan vaan tehdä tämmöstä touhua? Tai jos sanotaan näin, että... Lassi voi, niin voi kuka tahansa. Jos mä pystyn tekemään näitä hommia, niin kyllä onnistuu periaatteessa muutakin. No, täällä on tää perinteinen, se on tuo on turvallisuusriski. Meneeköhän tää piirilevy ennemmin poikika? Koska täällä on tämmönen flash-muisti, missä on se softa, niin se on tommosessa ihanassa tyynyssä kiinni. Ei mennyt poikki. Se oli tosiaan tuohon vähän tarran. Jos mä nyt oikein muistan, niin se on tuo se ajoista muisti. Sitten näissä on vielä ihana tämmönen, mikä tää nyt on lakka veetty tähän kaikkien kriittisten komponenttien päälle, ettei se hapeettus, niin meidän pitää vielä lämmittää sitä jonkun verran tuota levyä, että saadaan kaavittua se lakka pois. Muuten se ottaa niin tuo piheillä huonon kontaktin. Joo. Se on ärsyttävää työstä. Sitten otetaan täältä auki. Tuossa mulla oli yksi kytkentäesimerkki, jonka joku oli tehnyt, mutta sittenhän mä muistin, että en mä tarvis sitäkään. Mä näytän teille. Mennään kuule Black Smoke Racingin verkkosivulle, jos Ei internet-yhteyttä. ei ole nettiä täällä. Tää maksaa. Tuo muuten lämmittää tämän hallin tällä hetkellä. Eikö lämmittää? Sitten, jos oot suomalainen, tuolta alhaalta. Ruotsiksi, ei kun suomeksi. Mieluusti. Meillähän löytyy täältä, tämä on lisätty hetki sitten, tiedostot. Tämmönen välilehti. Täällä on komeasti kasattuna. Meiltä löytyy V8, CRV1. Sitten on nykyään myös ME2.8, M112, 113 ekut. Sitten on EGS 52. Eli nämä on johtokaavioita. Tai pin-outteja. Joo. Mistä näkee kaikki, että mihin mikäkin on kytketty ja helpottaa sväppäämistä. Sitten on CP36, V8 420 CDI. Voimme laittaa vaikka linkki tähän videon alle. Linkki vaan, niin voitte käydä ihmettelemään. Sitten on 642. Siinä käytetään tuota CP31 ekua. Sitten on 64X ekut. EDC16 perus Solenodin eku. Sitten on 15, niin tuo mitä käytetään. Tässä on periaatteessa kaikki, mitkä on valikoitunut parhaaksi vaihtoehdoksi näihin swappeihin. Esim. On olemassa M112, 113 myös vanhempi eku, mutta se on huono vaihtoehto swappikäyttö, jotenka sitä ei käytetä. Samaten sitten 642 on monta eri ekua, mutta tuo on paras tuo ensimmäinen, kun on simppeli. Käytetään semmosia. Eli tuota asian. Eli tuosta vaan klikataan auki. Tässä on tavaraa jonkun verran, mutta Saatko tuo näyttö vähän kirkkaampi? mä luulen, että en. Noin, nyt on parempi. Helpottaako? Joo. Oho. Eikö se oli tämä? Katsotaan me uutisia vai? Blurrataan. Mä en tiedä milloin tää kaatuu tää kone, kun tää on Windows 10 ja sitten loppunut suojauspäivitykset. Mutta joo, siinä on tosiaan nämä kaikki kaaviot on tehty aika lailla samalla kaavalla. Tuossa löytyy liitin, se on merkattu tuohon ekuun. Esim. Tuo on connector A, sitten on merkattu pinnimäärä. Versun lyhenne, mihin sitä on käytetty.
Sitten löytyy käyttötarkoitus, missä on vähän selitetty. Ja sitten on tuossa selitetty, että mihin se kuuluu yhdistä. Esim. Tuolta nyt löytyy sitten A-liitin. Se on KA, kammen. Saksassa puhutaan ihan ihmeellisesti. Tuolta tosiaan, niin tuo vaikka ykkösliiti on tuolla vasemmalla alhaalla, niin se on maa. Ja sitten kakkosliiti on myös maa. Vitonen on sitten myös maa tuolla vasemmalla ylhäällä. Kyllä. Niin tällä on helppo tosiaan katsoa ne, mitkä on tarpeellisia ja mitkä kuuluu liittää. Niin, elikkä se oli tosiaan tuo ykkönen, niin sitten me otetaan täältä, sen voisi laittaa takaspäin. No, oli liian toki. Eikö ollut niin, että sininen oli miinus tässä? Joo. On tyhmä tämä. Jos riippuu keltä kysyy. Toisten mielestä se on hyvinkin loogista. Joo, mutta Sähkömies on taas eri mies. Fiateissa ne käyttää ihan ihmeellisesti väriä, kun punainen voi olla plussa ja miinus yhtä aikaa. Siihen mä en lähde. Fiat ei. Joo. Joo. No sininen tai musta voi olla niin. Kun se sylkkee tuolta. On muuten äkäinen tuo. Se on vähän tinaa tuohon, niin tarttuu kivasti. Se on tosiaan miinus. Ja sitten tuosta meiltä löytyy. Mä vähän räpsätän tuonne johon. Joo. Tuosta meiltä löytyy, hyvikö se sylkee tuota kaasua suoraan päälle. On lämpön. Tuosta meiltä löytyy miinus. Sen me tinaataan tuo. Mä on yleensä hauskimpia tehdä ai vitsi. Varo. No tuo pitää ilmeisesti pitää johonkin eri suuntaan. Se on tinaattu siihen. Sitten katsotaan täältä plussa. Se on tuossa 12 volttia. Nelonen. Elikkä nelonen meillä löytyy tuosta vierestä. Siihen laitetaan tämä punainen. No tuo on tosiaan paha, se on varoa, kun tuolta tulee kuumaa ilmaa pihalle. Se on sitten kuuma. Joo. Siihen vähän tinaa ja mitä Lasse tuu? Otatko KTM 250 XF moottorin, niin se varmaan mitä odottaa ja sitten tämän kuvaa, niin se ei välttämättä ihan kohtaa. Mutta lahjoitus se on silti. Näyttäisi oleva kakkosmaailmansodasta tuo laatikko. Ai kun paloo sormi. Älä nyt polta sormia. Tämä on hoidassa kylmää vettä. No se. Ei tarvi. Mä sen verran karski. Ai sä oot karski? Joo. Kumpi oli, eikö ollutkin valkoinen kanvailla hai? On se. Mä muistan vaan, että jos sä laitat näin, eikö jaa, en mä pitäisi sanoa, mutta normaalisti jos on näin päin, niin pitää laittaa ristiin. Sitten jos laittaa näin päin, niin sitten tulee näin. Sä muistat ihan ihme juttu. Kaikkia mitä minä en muista. Mä muistetaan vaan eri asiat. Joo, Ja sitten haksareissu muistan sieltäkin vaan eri asiat. muistetaan. Joo. Sitten löytyy Connector D, elikkä se on tämä tässä. Niin siitä pitäisi löytää nelonen on can high. Elikkä tuossa tuo. Mikä? Se on niinku 4 tuosta. Siinä keskellä suuri. Jep, mutta sitten tulee ongelmaksi se, että nelonen olisi tuossa, mutta sitten 17 ne olisi niinku. Missä se on? Se on toisella puolella. Miten se nyt tehdään? No en mä tiedä. Saatko me mitenkään vietyä sitä piuhaa täältä? Mulla on reikä siihen vielä. Ei, kyllä se yltää kuule. Eikö voiko se tulla täältä? Nyt tää ottaa Daimleriin yhteyttä. Haluatko sovittaa? Joo. Mä luulen, että Miten sä te meikin kuusen? eikä mun pitää mitata se. Tuossa on tommonen kanväylä. Mikä tuo nyt on? Se on joku suodati. Joo. Niin siitä löytyy jommalta kummalta puolelta nuo, niin
tinataan se siihen ennemmin. Palaamme hetken päästä asiaan. Kyllä. Sulla on SOS-tilanne päällä. No mulla on tosi sos. Tuossa on 13, 14, 15, 16, 17. Elikkä tuolta tuo pinni. Sitten tuo suodin. Elikkä kan low on tuolla likeempänä tuota liitinkamppaa. Sinne meidän pitää tinata tuo musta piu. Eli 17 kan L, kan low. Laitamme sen siis sinne. Ei muuta kuin 3 lämpiä ja poltetaan lisää sormia. Valitettavasti nämä kaaviot on vaan englanniksi. Mutta toki Google-kääntäjä auttaa. Joo. Nykyään jopa AI. Niin ehkä tosiaan tästä voi olla aistittavissa, että näitä 400 ekuja on vielä hirviänä tällä mallilla tehty. Onko niin? Joo, ei liikaa. Mä oon tehnyt omaa jäärata-autoa. Siinä vähän harjoitellut. Joo. Nähnyt vaan, että se toimii, mutta ei ole tosiaan vielä ihan liukuhiina tuotantoa. niin siksi tää voi olla vähän kankia. Mut ehkä se kiinnostaa nää YouTube-katselijat. Mä luulen, että tästä... Ettei se Ei tule se saa näyttämään mennä mikään Autodoccin Niin. varosa. Liian helppo. Joo. Joo, ei siis tää on struggle every day. Sulakohan se kameralle liian? Ei sulla. Mulla on niin laaja linssi, että pitää olla lähellä. Sylkästään noin auki. Täältä puuttuu se semmonen, mikä se on? Tyyny, mihinkä voit syöttää nuo ylimääräiset tinat. Rapaattaa ne johonkin tonne lattiin. Oho! Katokko se iski liekki? Ei ihme, että se poltti vähän sormia. Näkyykö se siinä? Sulla on varmaan tää on päin. No miten se? Ei tätä voi portaattomasti säätää. Tää on ihan full sen. No yleensä vähän polttaa tuossa. No ihan pikkuinen. Sehän tulee tonne 0,5 metrin liekki tuosta. Joo. Pimiessä kun kahtos, niin olisi hieno loima. Ei tällä uskalla tinata mitään. Otetaanpa hetkeksi hööki pois päältä. Minä nyt tartu siihen toisiin. Ärsyttäväkö? Ei pysty tään päällä, niin sitten se on vähän tämmöstä kökköä tuo tina. No, kyllä se siihen sen verran. Kokeillaanpa. Noin, se meni paljon kivuttomammin tuo. Elikkä low oli nyt tuolla lähempänä tuolta. Onko varma? Oo. Epäileksä sä nyt? En. Yritätkö sä saada mut epäilleen itseen? Eikö mä hassuttele vaan. Tässä on afterburneri. Sammu nyt. Se vähän rauhoittaa. Sulla on jokainen komponentti täältä. Nenäkarva menee kohta myös. Tää on niin... Vähän on kyllä... Noi. Ui. Ja noi. Nyt meillä on Siellähän on niin paljon tilaa, ettei pääse kuvaamaan kun oot. No onneksi sitä liian läheltä pääse kuvaamaan. Joo nyt. Siinä. Siellä se on. Väittäisin, että se on hyvä. Suurin piirtein. Suurin piirtein hyvä. Niin seuraavaksi sitten otetaan nuo tosiaan, mistä oli tuosta lakaasta puhe, niin otetaan ne tuosta muistipiiristä pois. Yritetäänpä sitten lukia. Selvä. Katsotaanpa hei itse asiassa, että onko mulla se oikea tiedosto edes tallessa. Laitetaan käyntiin tämä mylly. Salasana oli muistaakseni 1. Oli. Hacker. Mitä sulla on? Hei, tuo Rodosta piti puhua vähän. Täällä on kuule hyllyt siivottu uusia projekteja varten, niin esim. Täältä löytyy Temarin vetoakselia, Joo. mitkä on tulossa uusinkin. Saako tämmöstä Trodolta? Nekin saat Rodolta, ei ois kallis. Eikö? Se ei muistaakseni ollut koko setti, niin se ei montaa kymppiä maksa. Oho.
Ja mitäs muuta meillä on? Uutta latuuria. Siinä on ASPL. Halpa laturi, mutta toimiva. Joo. Erittäin toimiva. Semmosia löytyy. Sitten täällä on 656 osaakin niitä. Siinä on Victor Rangein mitä? liima. Liima. Saa olla tiivisteitä liimaa. Uutta mikä tämä on? No keinuvipu. Joo. Sitten on kiristintä ja kaikkea mahdollista. Uudet männän renkaat. Se on vähän jäänyt se projekti, mutta kyllä se tullaan vielä joku väli tekee. Tässä illan kähmässä. Harpin pulsseja, mutta ne tulee toki meille. Niitä et saa mutta kaiken muu saat sieltä. Joo. Ja eikö meillä ole jotain koodia Trodon? Sanohan nyt. Kai se on Black... Mikä se on? Black 25. Joo, käytä sitä koodia. Black 25. Joo. Saat ilmaiset toimituskulut. Eikö hetkinen? Joo, ilmaiset toimituskulut, niin yli 50 euron tilaus. Kyllä. Suosittelen käyttämään. Kiitos. Sitten EEPROM file. Katsotaanpa. Tää kosketus näyttää jostakin 80-luvulta. Eikö tää ole se päivitetty versio? Tai malli? Varmaan. Tuossa on 400 ainakin joku. Mutta kun täällä on varmaan 100 eri. Täällä on 628. Hui. Tuommoista dataa siellä on. Kun mä nyt yhtään jaksa muistaa, että... Siis tuo ei näyttää hauskalta mun mielestä. Eikä? Ei. Onko tää semmonen ahdistava? Mutta muistipiiri on tuo 95080. Meidän pitää vaan löytää se oikein. Sitten kun se löydetään, niin ainakin on videotodiste, että seuraavan kerran kun mä etin sitä, niin mä voin katsoa tämän videosta YouTubesta. Jos näkyy. Jep. Ja kun mä arvelin ensin, että taas semmonen niinku napskops sinne tänne. Mutta sitten tässä huomaa, kun tätä tekee, että tulee se karu totuus, että ei se oo ihan semmonen. Tää on paras, kun liikaa äkäisellä puhalla, niin kerran lenteli yhdestä asiakkaan ekusta, niin kaikki nämä diodit siitä piirin ympäriltä karkuun, niin sitten niitä onneksi oli ottanut kuvan, niin osasi tilata ne takaisin. Anna oikein vakuuttavan kuvan. Asiakkaan ei mua vähän niin. Eikö on lähinnä harjoiteltu joskus? Kotitallihommi. Jep. Muistatko, oliko EEPROMissa ykköspinni tuolla viistetyllä vai? Oo, viistetyllä vuonna. Joo. Nyt jännetään. Tää on kaikista jännittäviä aina. Tarkkatelanne. Joo. Vedekää hengittäkö. Elikkä se meinaa, että meillä ei ole kontaktia vielä. On siinä lakka vielä. Se on mahdollista. Joo. Tää oli helppo. Kato, nyt tuli niinku heti dataa sieltä aivan hulluna. Aivan. Lyödäänpä talteen kuule. Joo. Se oli file. Save. Tämä on nyt... Miten binääreillä kirjoitetaan S-Merso? Sanopa 0, eikö mitään se 01 jotain. 001 100 Mä laitaan... 101 0 1 1 0 0 1 0. Siinä se. ihan tällainen noin. Se on AAC, niinku AAS. AAS Mersu. Ai te puhutte binäärillä nykyään. Juu. Se on vähän niinku meidän juttu. Siis Lasse puhuu, mä en pysy yhtään mukana. Okei. Se haukkuukin täällä vaan. Kaikki jää. Haukku binääriksi. Kakkapylli. Ja oikeesti S on 0111100111. Niin se... Tässä on se, tää luetellaan aika pitkä. Ota välilyöntikin. 001100000. Nyt tekö olisi hyvä muisti niinku joillekin. Niinkö sulla on hyvä muisti? Mulla on tosi huono muisti. Niinkö? Mä en muista eilen, niinku taas siis, että mitä eilen tapahtui. Se on aika huono. Joo. No ehkä tuo 400. Kokeillaan sille. Kokeillaan lähtisikö se kirjoittaa. Riteä sinne ja ok. Se yleensä antaa sitten jonkun errori, jos on antaakseen. Kato. Mä jatkaa kuitenkin. Joo, mä että elää välitä siitä, että anna mennä vaan, niin sehän lähti menemään. Älä huoli. Kato, error.
Mä että elää hyvää ohjelmaa. Lifehack. Ei nyt kyllä rupes tulemaan erroria niin kauan. No hyväkö tää sentään yrittää, kun jotkut on semmosia, että ne luovuttaa heti. Tää on siis rinnikäs. Tää on niinku 200D. 200 CD ei tarvitse sanoa varmasti. Joo, niin. Niin, joo. Nyrkillä näyttää, niin se vaihtuu. Tulee nyrkillä binäärillä. Luotaanpa uusi. Binäärinen nyrkki. Se on 0 tai 1, lappu on päällä tai pois. Kyllä se meni sinne semmosena. No joo, nyt on tämä osuus suoritettu. Seuraavaksi irrotamme pihdit ja tasaamme hengityksen. Sitten voitaisiin ottaa tuo johtosarja ja lyödään virrat päälle ja katsotaan, että miten meidän kävi. Mitäs luulet? No jos se vaan oli oikea tiedosto, niin kyllä sen pitäisi tuo emulaattori alkaa vilkkumaan sillä lailla tasaisen rauhallisesti. Pysykään tuo tuossa. Kyllä sen verran. Ja sitten meidän pitää hakea akku ja apuvirtakaapeli. Joo. Hetkeltä tämä käy mystisemmäksi tämä homma. Nyt te varmaan alatte ymmärtää, että miksi näitä tällä hetkellä ei tee kukaan muu näitä. Tämmösiä ekuja. Meinaako, että tää on huono tai hyvä idea sitten? Mä tiedän, jompikumpi. Se on idea. Se on idea. Ideastahan se sitten lähtee. Kyllä siinä jotain tapahtuu. Eikö tuo synkronoitu? Se on hirveän hitaasti. Eikö hetkinen, mä oon unohtanut sinne laittaa... Joo, meillä jäi yksi välivaihe pois. Anteeksi kauhean. Täältähän löytyy vielä tosiaan tämmöset. Sulla puuttuu sieltä, sulla on 1, 3 ja 4 tinaamatta sieltä. Jep. Oli liian hätää. Jumpperit. Täältä tosiaan löytyy... Määritetään, että mihin käyttöön se tulee, niin... Olis muuten ollut niin, että jos mä olisin sanonut, että onhan se ihan ok, niin sit sä ois lätkinyt mun aikuun kiinni. Niin joo. Sitten kun mä rupesin vähän epäröimään, niin sitten säkin rupesit epäröimään. Mutta muistakaa, että seuraava tämmönen eku menee jo huomattavan paljon nopeampaa. Ehkä. Noin, nyt meillä on 1, 3 ja 4. Ne on tosiaan jumpperit sitä varten, kun täällä on monta eri mahdollisuutta käyttää tätä. Virtalukoon, eikö mikään se on? Rattilukoon tai minkä kaikkien korvikkeinen tästä eri ekuille. Riippuu mihin käyttöön se menee, niin valitaan sitten tuo sopiva jumpperi. Noin. Ja sitten lyö virrat päälle. Nyt. Ei se synkronoinut vielä. On se just toisinpäin. No on tietenkin. Valkoinen gun low. Niin jaa. No otetaanpa uusiksi. Eli nyt. Päivä, että jumpperit on väärinpäin. Eikö kyllä se täällä on varmaan tuossa kun haetaan meressä. Eikä tehnyt noin. Aina kun katsoo kun Roppe tekee jotain, se tekee aina eri tavalla. Aina ihmeellisen näköistä. On semmosia hommia, että lähtökohtaisesti joka näitä tekee, niin ei ikään nähnyt kukaan toinen tekee. Niinkö? Niin sitten niitä toimintatapoja on kovin monta, kun kaikki on kotona harjoitellut itse. Oho, taas lähti isolla liekillä. Meillä täytyy sillä olla väärä tiedosto. Missä Abramissa? Niin. Ei muista yhtään, että mikä se nyt oli niistä. Se on liikaa. Mitä kokeillaan? Kyllä se jollakin rupeaa synkkaan. Mä testaan ja Joo, otetaan kohta testaa asiaa. vaan. En mä mitään tee. Sä otat ihan suotta sinne. Laita päälle. Nyt se synkkaa. Jep, nyt se näyttää oikealta. Joo. Ja tosiaan äsken se veti vaan sitä hirviää pulssia. Niin, tämä on tämä hitaampi pulssi. Tieto siitä, että se on synkannut Okei. Ekun kanssa. Että hyvin synkkä. Oli vaan väärä tiedoston. No, Tossa. joo, kun siis mä ajattelin, kyllä se on täällä. Niin, se vaan piti tuurilla kokeilla, että mikä se on. Täällä on Siellä on muutama tiedosto. niin se oli... Mä olin nimennyt näitä vielä 6282, 628, sitten oli 400 BBB, 400, 420, niin se oli tuo 04.
oli oikein. Totta kai. Sä voit YouTubesta kahtoa seuraavan kerran. Juu. Itse asiassa mä käytän tuota paljon, että jos mä unohdan jonkun, niin mä katson jotakin videolta. Mä muistan, että se jossakin videolla on joku juttu. Mutta nyt on tosiaan se emulaattoriosuus tuossa ready. Joo. Niin liimataan tuo emulaattori tonne sisälle. Pysyy hyvin siinä ja sitten nuo piuhat samaten. Ei repiä aivan heti irti, jos emu möykkyyttää tuolla metässä sille möllillä sitten menemään. Mä en muista, jos se meni muut ohi. Tai sanoitko sä mitä tuo emulaattori tekee? Se tosiaan niin muuten siitä on ajoesto ohitettu. Eli se pistetään tuo justiin mikä tehtiin, kirjoitettiin tuo EEPROMi. Niin sinne laitetaan ns niinku renevoitu tiedosto. Mikä meinaa, että se on mukaamassa niinku tehas uusi eku. Niin silloin se saadaan tämä eku semmoisen tilaan, että se jää odottaa pelkästään virtalukolta viestiä, että täällä ollaan. Niin tämä nyt mukailee sitä tämä emulaattori. Se lähettää kanavallaan pitkin viestin, että se oli joku pitit 4.1, 4.4 ja sitten se vastaa se emulaattori 4.1.4.8 ja sitten ne synkkaa kesken. Okei. Semmoista heksakieltä puhuvat siellä. niin tuo, nyt se tekee nimenomaan sen. Jos haluaa tervehtiä Heksaksen, niin se 10 on se aina avaus. Niin joo. 1085 on vaan lukituksen. Niin, joo. Okei. Mutta nyt on tosiaan se puoli tehty. Sitten ohjelman puolelta vielä, että se saadaan käyntiin tuo moottori. Niin siellä on se tosiaan, mistä oli puheessa se parkkitieto. Tämä eku on ainoa semmonen, mikä jää niinku odottaa sitä parkkitietoa. Muuten se ei lähde käyntiin. Se haluaa sen, että se sallii käynnistymisen, niin se on sitten semmoisella ohjelmalla kuin IDA Pro. niin Jorma Pro. Nimetty myös Jorma Proksi, näin suomalaisittain. niin se on purettu se ekun koodi ja sieltä on löydetty ne bitit, niin se on hypätetty tavallaan siinä meidän ohjelmassa sen kohan yli, että se jättää sen tarkistuksen kokonaan tekemättä. Sekin on toki haaveena, että päästäisiin joskus eroon tämänkin ekun kanssa tästä emulaattorista, mutta se nyt on kohtuu vaivaton, 50 suunnilleen maksaa tuo emulaattori. No näette, että oli kohtuu simppeli tinata, kun tinas oikeaan paikkaan. Ja oikeat jompit. Tuommoinen operaatio. Kyllä. Tehdään seuraavaksi se, lyön purkki tosiaan kasaan ja sitten ruvetaan Vediamolla ihmettelemään softan kirjoitusta. Kyllä. Joo, elikkä tosiaan se softan kirjoitus, niin näitä ei pysty samalla lailla ohjelmoimaan näitä ekuja. Esim. Noita bossilaisia EDC-15. Nehän menee niin simppelisti, että menee tyyliin väylästäkin kirjoittamalla. Tämä on semmonen eku, että kaikki tekee näihin yleensä ohjelman, niin irrottavat tämä muistipiiri. Tommonen 44-jalkainen, mikä tee soppivaa, mikä se on. Tyypiltä AM29 F400 muistipiiri ja sitten ne lyö ulkoiseen telakkaan ja kirjoittaa sen irrallaan ja sitten ohjelmoinnin jälkeen tinaa takaisin, mutta se on aika työläs operaatio. Niin meillä on semmonen ratkaisu, että me kirjoitetaan Mersun laitteistolle, Mersun mukaamas tehaspäivitysohjelmana se tonne sisään. Okei. Ja että se pystytään tekemään, niin meillä pitää olla sitten niinku jo ennestään ulos luettu täältä tiedosta. Niitä nyt on kertynyt, mä oon lataillut pitkin nettiä niitä eri versioita, niin niitä on eri ekuista. No kumminkin, niin pitää olla se raakatiedosto täältä ja sitten pitää olla se vähän eri kokoinen eri offsetillä. Se Mersun tiedosto, mitä se kirjoittaa sinne, niin me tehdään ensin muutokset siihen raakatiedostoon ja sitten siitä korjataan semmonen tarkistussumma. Eli se summa on semmonen kriittinen juttu siinä ekun toiminnassa, että se tsekkaa se eku ihteensä, että onko se ennäs kunnossa se ohjelman. Ja jos olet tehnyt muutoksia sinne ohjelmaan, niin se ei automaattisesti korjaannut se summa. Ja jos se on väärä, niin se ei lähde silloin tavallaan prosessi pyörii, että se jää sitten niinku lukkotilaa se eku tai jumitila, se ei toimi, niin se pitää korjata sitten siitä raakatiedostosta. Sitten kun se on tehty muutosten jälkeen, meidän pitää käyttää tämmöistä ohjelmaa, Caesar Suite ja Diogenes. Elikkä
Eikö joo, siitä jää vielä yksi välivaihe pois. Elikkä sitten kun meillä on se muokattu raakatiedosto ja sitten se NS, se on niinku CFF-päätteisiä tiedostoja, ne Mersun tiedostot, niin ne verrataan keskenään, offsetataan kohille. Sitten siirretään ne kaikki muutokset ja sitten se tarkistussumma kohta siihen CFF-tiedostoon ja sittenkään sitä ei voi vielä kirjoittaa. Okay. Elikkä vaikka kaikki on ok, niin sitten se vedijamo, millä me kirjoitetaan tuonne sisään se, niin se sanoo, että se on niinku muokattu tiedosto, että sitä ei pysty kirjoittamaan, se ei ole orkis. Niin sitten löytyy tämmönen ohjelma, elikkä Diogenes nimeltä. Mm-hmm. Niin täällä on Tools ja sitten on CFF Flash Spliceri. Niin me avataan tämä ja sitten tuosta otetaan se muokattu CFF-tiedosto sisään. Niin tämä ohjelma sitten kun se eksportataan tuosta, niin se korjaa sen CFF-tiedoston tarkistussumman. Ja sitten sen pystyy kirjoittamaan sillä vedijamulla. Niin tuolla lailla sen pystyy sitten laittaa sinne. Mutta me ei ole tehty tosiaan asiakkaille näitä sen takia, koska niissä on eri versioita ohjelmista. Niin meidän pitäisi olettaa, että mikä ohjelma siellä asiakkaalla on. Ja sitten jos on ne vikaa, että me ei tiedetäkään, että se on tämä. Ja laitetaan sinne, syötetään väkisellä se väärä ohjelma, niin sen voi ruveta käyttäytymään miten sattuu. Koska niistä on eri versioita. On 3 autoa, missä on tuo EKU 211 ja 220. Sitten on vielä tuo 163. Niin ja toki G-läinen, mutta ne on niin kalliita, että eihän niitä kellään. Ei ole tullut vasta vielä. Niissä on versioeroja. Osassa on esim. Imuvainen anturi putsaria enemmän, mikä tsekkaa niin ettei ole putsari tukossa ja tämmösiä. Niin siellä tulee sitten ristiriitoja helposti, jos mennään väärä ohjelma kirjoittaa sisään. Osassa tämä vesivälijäähy, niin kuin tuossakin moottorissa. Joo. Ja sille on se pumppu, mitä ohjataan tuolla Ekulla. Niin sitten jos kirjoitetaan väärä tiedosto, missä ei sitä ole esim. 163 ML:ssä, niin siinä on perinteinen ilmavälijäähy. Niin sitten sekin puoli lakkaa toimimasta. Siinä on vähän semmosia kyseenalaisia kohtia, niin sitten ollaan päätetty, että tehdään näitä vaan omaan käyttöön ja sitten tähän swappikäyttöön. Hyvä selitys. Oliko riittävän pitkä ja semmonen, että kaikki kyllästi? Riittävän pitkä ja monimutkainen. Katosko enemmän katsojia, kuin Trodon mainoksen tullessa, tai Car-vertikaalit? Laitetaan kaikki mainokset alussa. Niin heti alussa? Joo. Mutta joo, tehdään tommoset seuraavaksi. Mä näytän sitten siinä vaiheessa. Se nyt on ihan tylsää, se itse ohjelman muuttelu, niin ei sitä kummemmin ihmetellä siinä. Mutta okay. Sitten se kun kirjoitetaan se sinne, niin se on jännittävä hetki skipataan. Taas. Juu. Jännittävä hetki taas, kun se rupeaa syöttää sitä dataa sisään, että meneekö se sinne. Joo. Palataan taas kohta. Kyllä. Terve. Se on erilainen päivä. Joo, meidän piti rauhoittua vähän. Joo, meidän piti käydä nukkumassa hyvin välissä. Joo. Kerätä voimia. Mutta nyt meillä on tosiaan tuo muistitikulla tuolla valmis softa. Niinkö? Se Orkis-softi ja tuossa on sitten aina yksikön numero. Esim. Tää on tuo 1779, niin sen Orkis-soft on tuossa. Ja sitten mä tein nyt uuden kansion. Mä otin tuolta talteen sen. Okay. Ja sen EEPROM-tiedossa, mitä me tuskailtiin tuossa hetki sitten. Nyt se on visusti täällä stand-alone kansiossa ja tuossa 400 Swap EEPROM. Löytyy seuraavalla kerralla sieltä. Sitten tuossa on tosiaan se pohja, mikä on tuo 1779 Orkis-softa. Se on täällä tallessa kans. Sitten tänne mä oon tallentanut nämä tehdyt ohjelmat. Siinä on nyt se ohjelma. Se on tehty nyt 2,3 baarin paineelle, kun siihen tulee ne hybridiahtimet, 4 baarin mappi ja sitten ne isot suuttimet, niin sillä on 120 mottia ruokaa. Pitäis 8 ruveta räyhäämään. Ihan kivasti. Ja sitten on siitä vielä on korjattu tuo tarkistussumma. Tuossa on se versio. Sitten siitä on siirretty nämä tiedostot tähän CFF-tiedostoon. Esim. No se on tuossa. Se
Se on vähän eri offsetilla, niin ne on siirretty tuohon. Sitten se on käytetty sen Diogenes Softan läpi ja tuossa on sitten korjattu summa siitäkin. Sitten vielä niin mä varmuuden vuoksi muutin sen nimeen siksi nimeksikkö mikä se on, niin jos se kirjoitettaisiin tuolla NS Tehas-ohjelmana, niin tuo sen Tehas-ohjelman nimi. Se on nyt tuolla muistitikulla. Ja seuraavaksi otetaan tikku tuosta. Siirrytään seuraavalle koneelle. Vähän tästä pois. Ja Onko tää se? siinä on vanha kunnon Stariläppäri. Tämä joutaa värkkään tuohon vielä. Täällä alkaa olemaan pienimuotoinen kaos, mutta ei oo tottunut semmoinen. Missä se on? Tässä tämä on. Tuning-piuha. Tuning-piuhasatsi. Joo, mä olen tosiaan kannet jo kiinni tästä purkista. Joo. Siellä on se emulaattori paikallaan. Vähän siellä oli ahdasta, niin joutui jättää. Ui, kappas, nyt tippuu mun mikki. Joskus sattuu näin. Piti ottaa ne emulaattorin kuoret pois. Okei. Ja sitten laittoi sen 2,5 teipillä sinne. Jemma. Tosiaan kurkataanpa tämä seuraavaksi. Laitetaan vielä tuolle niin. Anteeksi Lasse. Eiköhän meillä riitä akuussa potku. Noin. Sitten tää plexeri on täällä. Se lykätään tuohon noin. Tuleeko virta? No tuleehan sinne ledi sitten. Kato, siinäkin lukee, että se yhdisti. Hyvä. Homma rokkaa. Otetaanpa nyt täältä tikulta talteen se. Uusi laite löydetty. Tässäkin käyttöjärjestelmänä luotettava Windows XP, niin kuin siinä suutinpenkissä. Vanha kunnon. Mutta nettiin en menisi tälläkään. Mutta siitä se löytyy tuo. Tuo pois, sitten käynnistetään meidän Vediamo. Tää on tosi hidas ohjelma. Onko ohjelma tai tietokone hidas? Molemmat. Kaikki on hidasti. Kato, löytyi. Siinä on ID meidän tuolle multiplexerille. Kyllä. Sitten ekuusta virrat päälle. No niin. No joo. Käytiin työntään 203 sisään välissä. Tästä tulee ihan sekoboltsi-video. Joo. Tuosta tosiaan CRV oli tää EQ-tyyppi. Täällä on hirviä lista näitä eri Mersu ohjaanlaitteita, mitä pystyy tällä koodaille. Siitä se. Mulla on niin laaja linssi, että ei varmasti näkyy niin paljon. No ei tossa. kaikkia passaa paljastaa, kun tämähän on salainen juttu, että Jaha, tehdään. just. Sitten odotellaan, nyt se löytyi se. Sitten koitetaan ottaa yhteys. Se ei saa yhteyttä. Miksi se saa yhteyttä? Eikö niin? Tässä piti valita. Joo, sori. Anteeksi kaikille taas. Tässä tää valita vielä. Se yrittää yhdistää K-linja ja ykköspinni. Niin ei se sieltä mitään saa, kun se on 7-pinni. On se mihin me halutaan mennä. Nyt yhdistetään. Ja nyt se yhdisti. Näin. Sitten coding, flash. Sitten me otetaan täältä, me lisätään kirjoitettava tiedosto, mikä on tuo. Sitten tuo muistaakseni addataan. Ei. Ja tuo add. Tuonne. Siis on ihme, jos joku osaa tehdä sama mutta tuo tästä videosta. Tuonne kirjoituslistalle. Sitten lyö flashia. Nyt se lähti kirjoittaa. Nyt jännätään. Nyt se kirjoittaa sinne. Nyt vaan odotetaanko tuo on jännittävää palkkiana tämä. Onko tää siis jotain viimeinen vaihe? Joo, tää on viimeinen vaihe. Sinne menee nyt se meidän custom-ohjelma sisään. Se on sitten periaatteessa valmis muuta, kun saa tehtyä muu autoa ympärille. Okei. Okay. Olisiko kiva laittaa lattialle vähän pöriseen? Siellä on hybriditurvotkin jo tekeillä. Ne on tulossa vissiin. Okay. Oliko Lasse niin, että niihin tulee joku muokattu VNT-siivikko vielä? Tulee. Sillä tulee höpinä. Mutta se on semmonen tosiaan tuo 400. Se vähän niinku kaikilla kaatuu aina tuohon EQ-virittelyyn. Meillä on jonkunlainen toimiva ratkaisu siihen. Toivottavasti. On se kyllä, se on kokeiltu. Mulla on jäärätälä tosiaan semmonen Ja se on pelannut hyvin. väykky, juu. Siinä on toki vielä lisäksi, että ohjelmaa on saanut tutkittua, niin semmonen
Cobra RTP flash-emulointi. Eli siis se laitetaan just tämä muistipiiri, mitä nyt kirjoitetaan, niin sen tilalle tinataan semmonen telakka, niin sitä pystyy periaatteessa reaaliajassa säätämään. Mutta toki se jos se haluaisi ihan reaaliajassa toimia, niin sitten pitäisi poistaa se koko tarkistussumma-homma siitä, että se aina sammuu sen jälkeen, kun se summa muuttuu. Mutta se on vähän nopeuttanut sitten tuo ohjelman tutkimista. Tämä menee nyt ihan sitten vaan niinku niiden tietojen puitteissa. Joo. Flashing completed successfully. Kato, sai vielä uudestaan ekunkin yhteen, niin se kertoo, että se toimii. Errors. Tää on tosiaan tämä Vediamo semmonen ohjelma, mitä on käyttänyt periaatteessa silloin, kun ne ekut on ollut vielä, nämä Mersu-ekut, niin tyyliin niinku tuotekehittelyn Eli ne on voinut kokeilla vähän niinku kaikkia mahdollisia optioita, niin sitten näihin on jätetty paljon tämmöisiä systeemeitä, mitä pystyy itse tekemään. Esim. Vaikka mittausarvoja täältä löytyy tuolla, niin täältä löytyy kaikki railipaine. Tuu vähän lähemmäksi. Voidaanhan se palauttaa. Täältä voidaan laittaa tyyliin niinku kerran kysyä. Mä kysyn kerran nyt railipaineen, niin se on 1500 ja se on sen takia, kun anturi on irti ja sieltä on poistettu ne vikarajat sille jännitteelle, niin se menee anturi jännitteen maksimiin, kun se leijuu tavallaan 5 voltissa se signaalipiuha. Sitten täältä voi myös laittaa, mitä mä oon käyttänyt paljon, niin mä otan täältä näitä tiettyjä mittausarvoja ja sitten teen listan niistä, niin mä saan piirrettyä tällä semmoista käppyrää. Eli saa vaikka tekstitiedostoon tai sitten graafina saa dataa lokattua talteen. Niin, tästäkin on ollut iso apu tämä ekun kanssa. Varmasti. Mutta täällä on hirviä lista tosiaan näitä kaikkia. Aikamoinen. Tuossakin on vaikka ahtopaine oleva arvo. Niin nyt se menee kans mappianturin tappiin, kun sieltä ne jänniterajat pois. Sitten on ahtolämpö, sekin menee -40 astetta. Tästä ekuusta on poistettu käytännössä kaikki jännitepuolen ne jänniterajat. Tai anturipuolen jänniterajat. Että mahdollisimman vähän tulisi semmosia hämyjä vikahommia. Toki sitten joskus voi olla jotain mysteerivikoja, niin niitä joutuu sitten vähän mittausarvojen perusteella selvittää justiin tutkia itse. Niin. Mitäs muuta tässä videossa? Tuli kuitenkin muutama minuuttia tästä softahommasta nyt. Joo. En mä tiedä, voinko me oikein muuta tällä hetkellä tehdä. Ei. Hiljainen hetki. Joo. Mitä me sitten puhutaan? No en mä tiedä. Kai tää on aika hyvä mun mielestä. Joo. Joutuu vähän leikkelemään vaan. En leikkaa yhtään. Eikö? Ei. Eikö niin? Sähän uhkasit sillä, joo totta. Joo. Katsotaan sitten kun moottori käynnistyy. Joo. Sitten seuraavaa Vilmiä. Joo. Siinä voi hetki mennä vain. Meillä on vähän kittihommia. Joo. Tulee muuta tällä välin nyt. Joo. Lasse tuolla hymyilee taustalla. Se itkee. No onnen kyyneliä, kun pääsee kittaamaan. Tuo SL, eikö mikä? GT. Jäi vielä kaivelee se, että onko se koodaus nyt tosiaan oikein. VIN-numero siellä oli väärin. Se on tosiaan S-stä E-promi. Oho. VDP 220, mutta se ei näyttänyt haittaavaa. Se on koodattu nyt sille ML:lle, tällille. Kokeillaanpa vielä virrat päälle. Mä lisäsin tämän yhden piuhan. Se pitää vielä kiepsuttaa jotenkin tuonne hienosti. Mutta tää on tosiaan se virtapiiri 50, eli starttivirtapiiri. Just. Niin nähdään nyt vielä täältä. Mennään ekuun sisälle, mittausarvot, käynnistä moottori, huijataan tai mukaan pyöri starttimoottorin, nähdään nämä. Ajoista näyttäisi jees, käynnistys sallittu, kyllä. Sitten virtapiiri 50 tulo, niin se on tällä hetkellä itse asiassa, se jää varmaan jostain syystä päälle, koska se on tälläkin hetkellä on, vaikka sen kuuluisi olla off. Eikö mä kahtoo väärää riviä? Joo, tuossa näkyy tosiaan virtapiiri 50, eli se starttivirtapiiri, niin mä nyt plussaa laitan siihen. Se siirtyy tuo on-tilaan. Joo. Tällä hetkellä. Eli nyt saadaan käyntiin. Se on kunnossa. Se on kunnossa. Sitten toki vielä täältä näkee vähän laajemmin näitä
Mä vielä huvikseen laitan, ei jaksa nyt tähän sitä sisällyttää, mutta korjaan tuo Wincoolin tuonne. Joo. Vaikka sillä nyt ei mitään merkitystä ole, mutta menee hifistelyn puolelle. Ahtopaineen säätö, täältä löytyy kaikki nämä arvot tälläkin hetkellä. Pakokasan takaisin kierrätys. Ekalla videolla nähtiin, kun ne purettiin tonne roskapönttöön. Mä luulen, että ne ei siellä enää paljon säädy. Ei varmasti. Joo, se on nyt sekaattu. Piti vielä varmistaa tuo tosiaan, kun jää mietityttää, että toimiiko se, mutta kyllä se toimii. Oli toimiva setti. On toimiva setti. Joo. Eikä edes tuudella. Ei, kyllä tämä jotakin jo vaatii. Mutta ei mitään, seuraavaksi tosiaan niin se on nyt Eku valmis. Sitten virransyöttöjohtosarja valmis, niin muuta kuin saadaan loppuauto tehtyä. Kyllä. Tulee hyvä. Hyvä. Kiitos. Nyt kiitos. Tämä on nyt on päätös tälle videolle lopulta. Kyllä. Hyvä. Kiitos. Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Tilaa kanava ennen... Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.